Sonja ja Sami. Tänään on onnenpäivä. Rakkaat Sami ja Sonja ja kaikki arvoiset juhlavieraat. Puhun varmasti kaikkien läsnäolijoiden puolesta, kun sanon, että tätä päivää olemme odottaneet. Rakas Sami, olemme odottaneet tätä päivää pitkään. Rakas Sonja, nyt on se päivä, jota kauan kaipasimme. Hei rakas. Hei. Jännittää aika kovasti. No aika paljon. Sä oot niin kauniin. Yhteisö taivalta on ehtinyt jo kertyä, mutta odotan innolla, että pääsemme aloittamaan tämän uuden luvun matkallamme avioparina. Ensi tapaamisemme jälkeen kotimatkalla tiesin heti, että soitan sinulle. Sitä en kuitenkaan tiennyt, että siitä kotimatkasta on näin lyhyt matka avioliittoon. Kun yksi tarina päättyy, niin toinen tarina alkaa. Räppäri Cheek järjesti jäähyväiskeikkansa Lahden kisamontussa lauantaina 25. elokuuta 2018. Eipä tainnut Sonjan konsertissa tietää, mitä kotona odottaa. Sami oli huolehtinut Taina-äidin kanssa kaikki yllätysmomentit viimeistä piirtoa myöten valmiiksi tulevaa kosintaa varten. Ja näinhän se meni. He asked, and she said yes. Hyvä hääpari, Sami ja Sonja. Tänään on suuri päivä, rakkauden päivä. Kaikki tietävän Jumalan kasvojen edessä ja tämän seurakunnan läsnä ollessa. Kysyn sinulta, Sami Juhani Nieminen. Tahdotko ottaa Sonja Emilia Närkin aviovaimoksesi ja osoittaa hänelle uskollisuutta ja rakkautta myötä- ja vastoinkäymisissä? Tahdon. Kaikki tietävän Jumalan kasvojen edessä ja tämän seurakunnan läsnä ollessa kysyn sinulta, Sonja Emilia Närkki. Tahdotko ottaa Sami Juhani Niemisen aviomieheksesi ja osoittaa hänelle uskollisuutta ja rakkautta myötä- ja vastoinkäymisissä? Tahdon. Turns and fades to black.
In the magic of your eyes, I become lost in their spell. So come closer, my dear, because all is well. Sonja ja Sami, teidän loppuelämänne täynnä rakkautta myös niiden vastoinkäymisten aikana. Onnittelut hääparille. Onnea ja menestystä yhteiselle elämäntaipaleelle. Sitä me kaikki toivomme. Toivotamme, Sami, sinut sydämellisesti tervetulleeksi perheeseemme. Parhaimmat onnen toivotukset yhteiselle matkallenne. Rakastakaa ja eläkää rohkeasti. Kuljemme tätä matkaa kahtena erilaisena ihmisenä, jotka hyväksyvät toisensa sellaisena kuin on. Tietäen, että toinen pysyy vierellä, tapahtuu mitä tahansa. Muistan ensi kohtaamisemme edelleen kuin eilisen. Hämyisen klubin ja tanssilattian poikki kohtaavat katseet. Jo sen illan aikana ehdimme keskustella monista asioista, aina mummin opettamista herrasmiestavoista, lennokkaampiin aiheisiin, kuten taistelusukeltajiin. Nauru oli herkässä koko illan. Ensimmäisen yhteisen tanssimme aikana kuiskasit laulun sanojen mukana korvaani, kuuntele sydäntäsi. Olen sanoin kuvaamattoman onnellinen ja ylpeä voidessani kutsua sinua vaimokseni tästä eteenpäin.